Ennen kuin tämä itse video alkaa, mulla on käynnissä arvonta, missä sä voit voittaa vapaa-valintaisen lahjakortin. Jos sä haluat osallistua tähän arvontaan, sun pitää tilata kanava, tykätä videosta ja kommentoida kommentteihin, minkä lahjakortin sä haluisit voittaa. Tää arvonta päättyy, kun Boomi-kanavalle tulee täyteen 15 000 tilaajaa. Onnea kaikille ja mennään videon pariin. No niin, eli moro vaan kaikille ja tervetuloa uuden Boomi-videon pariin. Tässä videossa me käydään läpi parhaita illuusioita ja ajatustemppuja, jotka saa sut hämmästymään. Tässä videossa me tullaan yhdessä katsomaan erilaisia ajatustemppuja sekä todella hienoja optisia illuusioita, jotka oikeasti toimii. Ja tää video kaikkien teistä pitää katsoa loppuun asti, koska myöhemmin tällä videolla mä näytän teille salaisen taikatempun, joka saa teidän kädet jäätymään pariksi sekunniksi. Muista kommentoida kommentteihin, että mitkä näistä illuusioista toimi sulle ja mitkä ei, ja lähdetään tsekkaamaan näitä itse illuusiot. Ekana meillä on tämmönen hieno valoilluusio, joka näyttäisi menevän joko ylöspäin tai alaspäin. Kaikki ihmiset on tästä eri mieltä. Kukaan ei oikeastaan osaa olla samaa mieltä, että meneekö toi ylöspäin vai alaspäin. Joten sun tehtävä on kertoa mulle kommenteissa, että meneekö toi liikkuva valojuttu sun mielestä ylöspäin vai alaspäin. Seuraavaksi meillä on klippi, joka testaa kuinka tarkka kuulo teillä on. Elikkä mä tuun näyttämään teille lyhyen videoklipin. Ja sun pitää kertoa kommenteissa, mitä sä kuulet siinä videoklipissä. Elikkä kuuntele tää seuraava videoklippi tosi tarkasti ja kerro mulle sit kommenteissa, mitä sä kuulet siinä. Seuraavaksi meillä on illuusio, missä on tosi paljon tämmösiä oransseja sydämiä, ja aluksi nää näyttää siltä, että nää sydämet ei liiku, mutta jos te katsotte tarkkaan jotain tiettyä sydäntä, niin te huomaatte, miten ne muut sydämet alkaa pikkuhiljaa liikkumaan, tai ainakin näyttämään siltä, että ne liikkuis. Sä voit testaa tätä itse, eli kato johonkin noista sydämistä tosi tarkasti, niin niitten muitten pitäisi alkaa liikkumaan. Kerro mulle kommenteissa, toimiks tää sulle. Seuraavaksi on testi, missä testataan, kuinka nopea reaktioaika teillä on. Elikkä sun tehtävänä on saada toi pallo osumaan tohon maaliin. Elikkä sun pitää pysäyttää tää video samalla sekunnilla, kun toi pallo on ton maalitaulun kohdalla. Koita tätä ite niin kauan, että sä onnistut siinä, ja kerro mulle kommenteissa, kuinka kauan sulla kesti saada toi pallo tohon maaliin. Seuraavaksi meillä on tämmönen tosi salaperäinen teksti tai koodi, jonka vaan 1% pystyy lukemaan. Elikkä tää teksti tässä kuvassa on siis väärinpäin, ja vaan noin 1% ihmisistä pystyy lukemaan tekstiä, mikä on väärinpäin. Kerro mulle kommenteissa, jos sä onnistut selvittämään, mitä tossa kuvassa oikein lukee. Seuraavaksi mulla on taas kerran teille nopeustesti. Elikkä sun tehtävänä on koittaa pysäyttää ton miehen pesäpallomailla noitten kahden valkoisen viivan väliin. Jos sä onnistut tässä, niin kerro mulle kommenteissa sen, niin mä laitan tykkäyksen ja sydämen sun kommentille. Tää on tosi vaikea, elikkä vaan noin 10% onnistuu tässä. Tää kuva mun oli pakko näyttää teille, koska kukaan ei ollut samaa mieltä siitä, että meneekö toi kissa ylöspäin vai alaspäin noita portaita. Mitä mieltä te ootte? Kertokaa mulle kommenteissa, meneekö toi kissa ylöspäin vai alaspäin noita portaita. Mun mielestä se menee alaspäin, mutta kertokaa mitä te ootte. Nyt sun ruudulla pitäisi näkyä kaksi eri emojia, ja sun pitäisi osata päätellä, mikä sana noista emojista muodostuu. Jos sä onnistut siinä, niin sä oot tosi älykäs. Seuraavaksi meillä on kaksi eri kuvaa tai versiota Mona Lisasta, ja sun tehtävänä olisi koittaa löytää näistä kuvista eroavaisuuksia, eli miten noi kaksi Mona Lisaa eroaa toisistaan. Jos sä löydät sen eroavaisuuden, niin kerro kommenteissa, mikä se oli. Mä voin nyt paljastaa teille, olitteko te oikeassa vai ette. Elikkä se eroavaisuus on, että toi toinen Mona Lisa on surullinen. Seuraavaksi mulla on teille kaikille pieni haaste. Mä oon 99% varma, että kukaan teistä ei keksi leffaa, jossa ei olisi kirjainta E. Jos sä keksit jonkun leffan tai elokuvan nimen, missä ei ole kirjainta E, niin kerro mulle kommenteissa se. Tää on tosi vaikea haaste. Mä näin tällaisen TikTokin eilen, ja mun oli pakko jakaa tää tähän videoon, koska mulla
mulla on oikeesti todella paljon kysymyksiä siitä, että mihin suuntaan toi tyyppi keinuu tossa keinussa. Kaikki kommentoijat oli eri mieltä, mäkään osaa päättää, että kumpaan suuntaan toi keinuu, joten osaatteko te päättää, että kumpaan suuntaan toi tyyppi keinuu tossa TikTokissa? Mitä sä näet tässä kuvassa? Tää kuva saattaa hämätä joitain ihmisiä, mutta suurin osa ihmisistä näkee tässä joko harakan tai kanin. Mutta kumman sä näet? Kerro kommenteissa mulle, näetkö sä tässä kuvassa harakan vai kanin? Nyt sun ruudulla pitäisi näkyä kuva, missä lukee true, mutta tähän kuvaan on piilotettu toinen salainen sana. Osaatko sä sanoa, mikä toi toinen salainen sana on sanan true lisäksi? Okei, nyt aika on loppu. Kuinka moni teistä löysi ton salaisen sanan? Jos sä et löytänyt, niin koitapa kääntää sun puhelin toisinpäin. Jos sä nyt näet sen sanan, niin kommentoi se sana kommentteihin. Seuraavaksi meillä on pienimuotoinen palapeli. Elikkä, mikä näistä kuvan paloista sopii tohon banaaniin? Eli mikä on se oikea palapelin pala? Laittakaa kommentteihin vastaus, jos te tiedätte, mikä palapelin pala kuuluu tohon banaaniin. Nyt sun ruudulla pitäisi näkyä kuva, missä on salaista koodikieltä. Osa ihmisistä saattaa pystyä lukemaan sen, mitä tässä lukee, mutta jos sä et pysty, niin koita siirtää sun puhelimen näyttöä vähän taaksepäin tai poispäin susta, ja koita siristää sun silmiä. Jos sä pystyt lukemaan sen, mitä tässä lukee, niin laita kommentteihin oikea vastaus. Näiden valkoisten ja mustien täplien seassa on 3 piilotettua sanaa. Onnistutko sä löytämään ne sanat tästä kuvasta? Jos sä haluat vinkin, mitä sä näet ne sanat, niin koita vähän heiluttaa sun päätä tai siirrä sun puhelinta tai tablettia kauemmas. Jos sä löydät ne 3 sanaa, niin kommentoi ne tämän videon kommentteihin. Seuraavaksi meillä on optinen illuusio, mikä on harhauttanut todella paljon ihmisiä, koska kukaan ei voi olla samaa mieltä siitä, että miten tää toimii ja mikä tän aiheuttaa. Elikkä teidän tehtävänä olisi kertoa kommenteissa, muuttaako noi sateenkaariväriset ympyrät muotoa tai kokoa vai pysyykö ne saman kokosina. Te voitte käyttää apuna noita nuolia, mitkä on noitten ympyröiden sisäpuolella, ja kertokaa kommenteissa, mitä mieltä te ootte. Muuttaako noi ympyrät kokoa vai pysyykö ne saman? Onnittelut just sulle, joka oot kattonut videoa tänne asti. Mä tuun nyt näyttämään sulle salaisen taikatempun, joka kuulemma saa kädet jäätymään pariksi sekunniksi tai ainakin tuntumaan kylmiltä. Jotta tää toimii oikein, niin sun pitää laittaa tykkäys tälle videolle ja tilata tää Boomi-kanava. Mut nyt lähdetään tsekkaamaan, miten se illuusio toimii, ja tein pitää katsoa sitä illuusioa tosi tarkasti ja koittaa olla räpäyttämättä silmiä, muuten se ei toimi. Jos sä katsoit videon tänne asti, niin sun täytyy nyt tilata mun kanavaa ja tykätä tästä videosta. Klikkaa myös jompaa kumpaa ruudulla olevista videoista, niin sä voit jatkaa mun videoiden katselua. Moikka!